opiskelu SEAMKissa oli mun mielestä tosi monipuolista ja kattavaa, että SEAMKki mahdollisti tosi paljon ja sitten mä liityin tämmöiseen yritystalliin, niin mä pystyin sen yritystallin puitteissa sitten tekemään opintoja ja töitä samaan aikaan, että luin sitten vielä tradenomin opintoja siihen sitten iltaisin pääasiassa sitten aikuisten kanssa ja siinä sitten tuli aika monipuolinen tutkinto taustalle. Mun mielestä SEAMK ja sitten yhteistyökumppaneiden yhteistyö on ollut tosi kattavaa, että kun on monenlaisilta aloilta ihmisiä ja on niin kuin paljon erilaisia yrityksiä ja yhteisöjä ja muita, niin kyllä mun mielestä yhteistyössä on voimaa ja siitä ollaan sitten saatu paljon erilaisia hyviä projekteja esimerkiksi. Mun nimi on Jaakko Holtinkoski. Työskelen Natrialla tuote- ja pakkauskehityksessä pakkausteknologina. SEAMKissa opiskelu oli yhteisöllistä ja se oli semmoista kannustavaa. Niin kuin mä oon aina sanonut, että aina pitää syödä. Eli kyllä niin kuin ruoka-alan asiantuntijoille on aina töitä. Eli opiskelut alkoi SEAMKissa 2007 ja ensimmäistä kesätyötä alalta hain ja olin kuullut luokkakaverilta hirveän hyvää Valiosta ja ajattelin, että haen Valiolle kesätöihin ja heti pääsin silloin sitten 2008 kesällä ja tulin tuonne rasvapakkaamaan, että sillä tiellä ollaan nytkin. Valio ja SEAMK yhdessä on mulle tietysti isossa roolissa, koska hirveän paljonhan ollaan tehty sitten yhteistyötä, koska opinnäytetyön tein myös tänne. Olen tuntenut itseni hyvin tervetulleeksi tänne ja tykkään joka päivä tulla töihin. Me ollaan semmoinen yksi iso perhe, jos näin voi sanoa. Toki on vähän klisee, mutta sitten meillä se tässä perheyrityksen tuomana sitten niin kuin myös korostuu, että meillä kaikki auttaa kaikkia ja ollaan sitten aika tiiviisti yhdessä. Kun ollaan iso ja kasvava talo, niin meiltä kyllä sitten niitä paikkojakin aukeaa, että kaikki on mahdollista.